Seuraava esiintyjä on leipuri Pallivahasta Marja Tyrni. Ihanaa! Ai että! Oi Marja Tyrni, miten hauska nähdä pitkästä aikaa. Voiko vois sanoa samaa? Henkes haisee nimittäin. No vitsi. Totta toinen puoli. Ettei se häise tää käsilaukku, sulla on vetoketju auki siinä. Että... Siellä on salaisuuksia. Siellä taitaa olla se matkavatkain, mutta... Kuka tietää? Ai. Mitäs siinä virnuilettekin? Juippi. Mikäs Marja ajattelit esittää? Ennen kuin mennään siihen, niin saisinko minäkin kokeilla vähän imiteerausta? Totta kai, anna mennä vaan. Joo, no koita arvata. No niin. Piimää. En tiedä. Oli. Et tiedä. En. Ei haittaa. Jääköön arvotukseksi. Jääköön arvotukseksi? No hei, se oli hän. Hän suuttunut. Mutta eihän hänellä ole käsilaukkua. No, ei se mitään. Mitä sinä ajattelit esittää? Minä laulan. Laulat? Kyllä. Minkä kappaleen? Matkalla Pallivahaan. Matkalla Pallivahaan. Se on hyvä biisi. Onks ääni avattu? Ääni on avattu. Ja millä avasit äänen? Kettukarkilla. Sillä aukee. Kettukarkilla on se parhaiten aukee. Oi. Marja Tyrni No niin. laulaa kappaleen Matkalla Pallivahaan. Ole hyvä. Tortut kostuu. Ihanaa Suomen kansa. Nyt laitetaan rock'n'rollia kehiin. Kullat pystyyn, taikina nousee, baby nyt leivotaan. Olen kaupungin tavoitelluin leskirouva, heitän hiivat tosta vaan. Munaa tarttee pullien päälle, kun ne paistetaan. Mahtava tuoksu, uunista nousee, se ilmassa paistetaan. Hei pojat, olen matkalla Pallivahaan, mennään yhdessä leipomoon. Olen matkalla Pallivahaan, mestari leipuri on. Hei mestari leipuri on. Ihanaa ja vapauttavaa. Oi, nyt lähtee tukasäkistä. Piirakka pikkusuolaista, pipariakin saa nuolaista. Väännän torttua kosteaa, sut makiaks sillä saan. Kaipaan Tommi Korpelaa, pikkujaskasta et pitakaan. Munat vatkaan ja vuan rasvaan, saan kohokkaan nousemaan. Hei pojat, olen matkalla Pallivahaan, mennään yhdessä leipomoon. Hei, olen matkalla Pallivahaan, mestari leipuri on. Hei, mestari leipuri on. Kaikki mukaan. Tortut kostuu. Oi, ja nyt se loppu. Ihanaa Suomen kanssa. Marja Tyrni! Kiitos. Oi. Näin Marja Tyrni halusi laulaa tortuista ja Pallivahasta. Seuraavaksi pyydetään tänne kilpailun ainoa jäljellä oleva nainen. Helläsorminen leipuri Turun Pallivahasta. Iki-ihana Marja Tyrni. Tämä on hyvä biisi. Annan täydet 10 pistettä. Kiitos Jaakko. Hyvä, ole hyvä. Eikö puhu Jaakko Jahnukaisesta? Sinä olet niin nuori, et voi muistaa. Marja Tyrni. Niin. Kohta joku teistä putoaa. Niin putoaa. Sinä olet antanut viimeisen näyttösi. Olet laulanut tänään koko Suomen kansalle suorassa lähetyksessä Pate Mustajärven kappaleen Matkalla Alabamaan omilla sanoillasi. Ei väärin. Se on minun kappale ja minun sanat. Paten kanssa riiusteltiin vuonna 1977 Turussa ja minä hyräilin tätä kyseistä kappaletta ja hän teki kyllä oman pumppunsa kanssa siitä sitten ihan kelpo version. En tiedä mitä Patelle kuuluu nykyään. Niin, Pate on vissiin edelleen Tampereella. Voi poikarukka, joo. Toinen kappale mitä hänelle hyräilin oli Pam Pam Paulin taikakaulin. Jaa, onko tää kaulin miten tuttu? Silläkö ne tortut on kostutettu?
nyt torttua kaulimella kostutetaan, että torttuhan kärsii siitä. Kama! Hölmö! No, joka tapauksessa Marja Tyrni. Kiitos!